Steven! Joo. Steven! Et jättänyt tuota juppia. Juppi ja se kampanja, että mitä juppi ei saa jättää. No, juppi left behind. Pelastakaa sotamies juppi. Oho! Joo, selvä. Mä alat raatoa mukaan. Voitko nyt liikkoa? Joo, yritän. Et sä näe. Et tulkata takka. Raataan vaan ruumista. Tää pakka tekee Mountain Dewta. Oot sä vaan, että se on vaan toi sun oksennuslaahi. Eiks mä saa uneksia? Tuohit Namin apessiini. Oh shit! Ai se teki noin! Laiskaus! Tais olla aika liian kova pala purtaaksi. Onnittelut parhaasta vitsistä ikinä! Ei! Nyt älä kuole! Tapas se! No, vielä yksi! No niin, nyt hyppä!